Mene vaan ja heitä. Joo. Tänne. Hei. Sut heitetään ulos. Se on nääroksä. Hei. Älä mene yhtään sisälle päin. Mieluummin ulospäin. Kuules nyt, pörövirveli. Sitten se innostu pakosta koskaan muuta. Hienosti. Ja sun homma on taas suuntaa sitä parasalaa. Mikä se on nätisti? Kousikaa huuda, se on sentään seltti. Tänne. Ota uudestaan toi kynne. Kyllä se suikkee kerran. Siitä vaan. Kousi kiikkee. Se on Laitetaan se paukka tänne näin. No niin, nyt voit kokeilla. Amigo haluaa halia. Käsi. Hyvä. Eli tonne ja jalka menee tonne. Kokeillaan. Oikein voimakkaasti pukkaat sen linjaa sinne, kun se tulee sieltä. Sä voit olla siellä kaukana, mutta se pukkaus on niin kuin voimakas. Joo. Kokeillaan. Pukkaa. Sä oot nyt paikoillaan liikaa. Nyt tehdään samalla tavalla kuin tehtiin Annalle ja noille. Eli sä... Eli älä mene tänne valmiiksi. Sä et voi pukata, jos oot valmiina siinä. Joo, ei. Siinä missä sä oot niinku. Ja kun se tulee tänne päin nyt, jos sä tässäkin esimerkiksi oot, niin sitten sä lähdet tästä pukkaamaan sitä tonne. Niin että se niin kuin oikeesti kokeilet ihan tästä näin pukata sitä. Siinä mistä sä nyt oot. Ja... Hyvä! Just noin. Huomasitko? Hienosti reagoi. Se reagoi siihen heti. Hyvä. Duttilokka. No niin, kokeillaan ottaa. Sä pukkaat sen ja otan taas toisen jälkeen kautta. Okei. Ja sit sä lähdet itse kanssa juoksemaan. Tänne. Hyvä. Sit sun pitää lähteä juoksemaankin, ettei sä perää sitä uudestaan tosta noin. Okei. No niin on. Tänne. Oi. Ja sitten koko homma tuo. Katsotaan, jos päästään tonne. Voi vammaa. Tänne. Oi, miten se viitti kiertää? Se vielä katsoo tuota.